Se on Laapotti Baro, se on Luukku 21 ja tänään on vuorossa, mä en siis sano kinkku, tämä kalkku. Elikkä meillä on tässä, vittu että menee ihan tosta. Kun en viittin ottaa sitä pakkausta tähän näin, kun se paluu kaikki moskat ja muu. Ei mikä Kivikylän on luku. Noniin, Kariniemen kalkkunan filerulla. Noniin, jes. Ja katsotaan tähän kohtaan nyt, että vielä olisi muutama luukku jäljellä. Nyt tarvitaan teidän apua. Eli alkaa niinku ideat olemaan vähissä. Muut päivät alkaa olla ihan ok, mutta vielä tarvittaisiin perjantaille joku joulupöytäehdotus. Ja antakaa palaa sinne kommentteihin nyt ja ehdottakaa joku hyvä joulupöytäjuttu, mikä multa on ehkä jäänyt välistä tai en ole huomannut tai jotain. Saa olla jotain juttuakin. Ja sunnuntai tosissaan 2448 haaste hommeli. Siitä sitten lisää sunnuntaina, jos ei joku tiedä, mistä on kysymys. Ja käykää katsoa yhteys, jos on myöskin tietoa siitä. Ja tilauksia ja peukkuja ja kaikkea mahdollista. All right, lähdetään maistaa ja nämä tiedot sikäli kiitos. No ensinnäkin, no joo, niin. No ei mitään, no joo. Kiitollisia paistaa nämä valmis filerulla hässäkät, koska miksi mä tätä tälleen kutittelen täältä. Niin näissä on tää tällainen paistotötterö tossa keskellä. Jos ei ole mittaria ja muita juttuja himassa, niin toi on hyvin kätevä. Toi nyt on ehkä välillä pikkusen ehkä hieman kuivaksi paistaa, jos ottaa, että se sieltä nousee, mutta se kuitenkin toimii ihan jees. Ja mitä nyt kalkkunaa tulee, niin sanotaan näin, että kyllä mä tuun ilmankin toimeen. Näillä on vähän paha tapa olla vähän sellaisia kuivia. Niin sanotaan nyt, että ei kuulu Laapotin joulupöytään. Mutta ei se nyt haittaa, jos Laapotti menee johonkin muuhun joulupöytään ja se siellä on. Mutta en mä välttämättä sitä omaa joulupöytään laita. Näin, mutta mennään eteenpäin ja maistetaan, miltä tää maistuu. Ja tää on nyt pikkusen lämmin vielä. Straight from the oven. No ei ole ihan straight, tää on ehkä puoli tuntia tossa saanut vähän jäähtyä. Katsotaan, onko kuivaa vai märkää. Ja kuivaa kuin saatan. Aivan helvetin kuivaa. Ei saatana rätsyä sikakaan. Tää nyt oli ehkä semmosen viitisen minuuttiin niinku yliajan. Mie sitä siinä 10-5 minuutin välein kävin tsekkailemassa. Ja sit se oli noussut se pilli tosta ylös, niin tää ehkä viitisen minuuttiin oli yli, mutta kyllä tää on kuivaa kuin saatana. Ja sit kun tää on vielä tällä, niinku nimikin sanoi, että filerulla, ei tässä ole rasvaa, ei sitä yhtään. Tää pitää kyllä hukuttaa johonkin soosiin. Joo. Eikä tää kyllä maistukaan hyvälle. Tai siis, ei tää kepastu millekään. En tiedä, mun mielestä aivan turhii hommeleet. Kyllä tässä nyt tämän päivän syö ja maha saa täyteen, mutta aika väkipakolla joutuu kyllä. Ei hyvä. En tiedä, pelkkää saatana peukkuu oli täynnä. Jees, ei mitään. Laittakaa kommenttiin, mitä haluatte, että tehdään tuohon perjantaille vielä. Ja ei mitään, se on Laapotti Moro.